Olen kohta 61-vuotias ukkeli. Olen pikkuikäni harrastanut liikuntaa. Mieliharrastukseni on lentopallo. 10 vuotta sitten vasen reisi rupesi oikuttelemaan. Tutkimuksessa ilmeni, että lonkassa on kuluma. Lääkäri totesi, että mennään näin niin kauan kun kestät lepokipua lääkkeiden kanssa, mutta kun sieturaja ylittyy, niin sitten leikataan ja pistää sulle uusi lonkkanivel. No, lonkkakipu paheni ja lääkkeitä syötiin ja tilanne paheni, mutta sitten aloin tekemään aamujumppaa. Noin 4-5 kertaa viikossa teen puolen tunnin aamujumpan. Ja tilanne on tällä hetkellä se, että mulla on entinen lonkka ja lonkkakipu poissa, lentopallon pelukin onnistuu ja tilanne on ihan mallikkaasti. Olen tosi iloinen siitä. Näytän tässä muutaman aamujumppaliikkeeni. Käytän tämmöistä liikkuria, venyn ja oiristelen, venyttelen tämän liikkurin kanssa muun muassa tällä tavalla näin.